Tervetuloa takaisin Motorsport Eveningin pariin. Tämä ohjelmamme toinen jakso painottuu historialliseen kuvamateriaaliin, jos nyt 16 vuoden takaista Jyväskylän Suurajoa voi kutsua jo historiaksi. Vuonna 1991 ajettiin A-ryhmän autoilla ja suomalaisia oli lajin huipulla pilvin pimein. Tuhansien järvien ralli, The Rally of the Thousand Lakes, Keski-Suomen sorasirkus, Jyväskylän Suurajot, sorateiden Grand Prix, aivan kuten haluatte. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, mutta onhan se suurin urheilutapahtuma Suomessa. Se on ralliautoilun maailmanmestaruusosakilpailu elokuun lopulla Jyväskylässä. Suurajot huipentuu pitkään viikonloppuun, mutta se on vain jäävuoren huippu. Sitä ennen on tehty töitä kuukausikaupalla. Näin Fordin tämän vuoden ykköstähti, Ari Vatanen. Tämä on minulle ensimmäinen MM-ralli tänä vuonna ja kyllähän jotain oleellista olisi minunkin vuodesta pois, jos ei MM-rallia saisi ajaa ja nimenomaan Jyväskylän Suurajoja. Nyt tämä on näiltä osin tulee korjatuksi. Onko sinulla paineita tämän kilpailun suhteen siinä mielessä, että tällä voisi varmistaa Fordin tallipaikan? No teoriassa kyllä, koska kyllähän tallikuljettajien muisti ymmärrettävästi on aika lyhyt ja silloin kun kuljettaja ei ole mukana säännöllisesti MM-tasolla, niin helposti ajatellaan, että onko hänestä enää näissä kuvioissa, onko hän tarpeeksi nopea. Joten kyllä tällä kilpailulla varmaan on aika iso merkitys, ei vain loppukauden, vaan myös ensi vuoden ohjelmaan, mutta yritän olla ajattelematta sitä ja keskityn vain tähän työhön, mikä on kädessä. Ari on ralliautoilun maailmanmestari vuosimallia 1981. Hän aloitti uransa legendaarisella Ford Escortilla, jolla hän myös voitti maailmanmestaruuden. Tänä vuonna testeet elokuun lopussa lupaavat paljon. Ari säätää auton mieleisekseen ja kilpailun nuorisjakso käynnistyy 3 viikkoa ennen H-hetkeä. Arilla on paljon tuttuja reitin varrella. Hän on odotettu vieras monessa talossa. Tässä me katselemme Aro Hakkaraisen kanssa, että ralli on tulossa tänne seuduille. Ja miltäs mielellä te olette vastaan yleensä tämän Suurajot? Kyllä mä olen saanut sellaisen kuvan, että tällä paikkakunnalla odotetaan kovasti tätä tapahtumaa. Ja kaikki ovat niin kuin myönteisellä mielellä ja tietyllä tavalla se on semmoinen virkistävä hetki tietysti tämän kylän elämässä silloin. Mukavaa kuultavaa meikäläiselle, joka täällä vuosi toisen jälkeen on tullut ja ei tietysti aina ennätä kaikkien kanssa juttelemaan, mutta tämmöinen mielikuva meilläkin on, jotka täällä ajamme. Että ihan muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, niin kyllä enemmistö kokee sen myönteisenä asiana ja vaihteluna. Valokuvaajien iloksi ja tangokuningattaren Arja Koriseva riemuksi Tuupovaaran maitopoika paljastaa ralliautoilun salat laulutähdelle. Arja on saman tallin tyttöjä. Johtaneeko Arin opastus Arjan joskus rallipolulle? Se nähdään myöhemmin. Suurajot on suurta yleisöjuhlaa. Viikonlopun aikana 500 000 silmäparia seuraa kilpailun etenemistä reitin varrella. Moninkertainen määrä pysyy ajan tasalla radion ja TV:n välityksellä. Ilmassa on urheilujuhlan tuntua. Vuoden 1991 ralliautoilun maailmanmestaruus on yhä avoin. Parhaissa asemissa ovat Espanjan Carlos Sainz ja Suomen Juha Kankkunen, kummatkin kokeneita rallikuljettajia. Suurajoja ei syyttä kutsuta sorateiden Grand Prixksi. Vauhti on kuin formulakilpailussa. Rally of the Thousand Jumps, tuhansien hyppyjen ralli. Lempinimi pitää paikkansa, sillä missään muualla ei loikita näin paljon ja näin kovassa vauhdissa. Jyväskylän Suurajot 1991 on kerännyt maailman rallihuiput Keski-Suomeen. On suuren vauhtijuhlan viikonloppu. Markku Aleen 19 MM-osakilpailuvoiton kokemuksella ja vauhdilla on taistelija, joka ei koskaan anna periksi. Hannu Mikkola 18 MM-voittoa ja niistä peräti 7 Suurajoissa. Sinivalkoisten värien Grand Old Man sorateillä, mutta ikä ei paina, vauhtia on yhä edelleen. Timo Salonen, löysäksi kutsuttu, ei ole löysä kun ajetaan kilpaa. Ajolinjat ovat näyttävät ja menossa on tyyliä.
Suurajojen haastaja ja todellinen sensaatio on tässä. Valkoisella kossulla ajaa Sebastian Lindholm. Hän tulee sellaista vauhtia, että asiantuntijatkin haukkovat henkeään. Sebastian on ainoa yksityiskuljettaja, joka pystyy rikkomaan ammattilaisten rintaman ja tunkeutumaan 6 parhaan joukkoon kilvan alkuvaiheessa. Ari Vatasen yhteistyökumppani on Valio ja Tuupovaaran mies tunnetaan maitopoikana jo vuosien takaa. Kun alla on tulinen Ford Cosworth, jota kansansuussa kutsutaan kossuksi, voidaan Arja tituleerata maitokossumieheksi. Tässä kyydissä ei maito happane. Arin ajolinjat ovat silmiä hivelevän kauniita ja tarkkoja. Milliäkään ei jää turhaa tilaa kääntymismerkkiin. Ammattimiehen työtä. Kotimaisen tähdistön lisäksi lain ulkomainen kerma elää suurajovauhdissa. Tässä Didier Auriol, ranskalainen räväkkä kilpa-autoilija. Carlos Sainzin, Matadorin tuntevat kaikki rallia seuraavat. Armin Schwarz on saksalainen nuori tulevaisuuden lupaus. Silti vauhti on ammattilaisten luokkaa. Rallissa ei käy aina niin kuin on suunniteltu. Rallycrossin moninkertainen Suomen mestari Juha Miettinen on kova luu myös rallissa. Mutta nyt onnetar ei hymyile ja liian kova vauhti saa aikaan nämä kuviot. Juhan suurajot päättyy tänä vuonna näihin voltteihin. Harmillinen juttu. Kannattaa katsoa vielä uudelleen tämä sama paikka. Nyt tekee omat kuvionsa Mikael Sundström. Ja eräs ranskalainenkin haluaa olla mannekiininä. Tässä hänen volttinsa. Mutta ralli jatkuu. Mitään ei saa ilmaiseksi. Sijoitukset ansaitaan ajamalla. Mutta Ari Vatanen on myös oma volttisarjansa esittäjä. Keulan kautta ympäri ja yli 2 minuuttia tuhrautuu aikaa. Siinä muut saavat liikaa tasoitusta. Mutta Tuupovaaran mies jatkaa rallia. Se on siinä. Siinä missä on yritystä on myös tapahtumia. Näin käy Hannu Mikkolallekin. Helppoa ei ole kellään. Markku Alén keskeyttää hyvin alkaneen kilpailunsa, kone rikkoutuu. Reitille jää harmittavasti myös Sebastian Lindholm. Uumoiltu suuryllätys jää tällä kertaa vielä haaveeksi. Carlos Sainz ajaa ulos ja putoaa kärjestä, selviytyy kuitenkin maaliin saakka. Ja maailmanmestaruus on edelleen avoimena. Maaliin ajaa myös maitokossumies Ari Vatanen. 8. sija ei kokonaisuutena tyydytä, mutta monet pohjaajat todistavat Fordin nopeuden ja Arin taidot. Harmillinen kaato pilasi voiton haaveet. Ja kun sunnuntai kallistuu iltaan, ajaa Jyväskylän Laajavuoren maaliin onnellinen mies. Juha Kankkusen monivuotinen haave on toteutunut. Uran ensimmäinen suurajovoitto on tullut tilille. On juhlinnan aika. Hienoa, että Juha on voittanut. Hän on sitä pitkään yrittänyt ja on todella sen ansainnut ja varmaan tuntuu hänelle niin erittäin makealta ja mieluisalta.